tämmönen pieni tilannepäivitys, löydettiin tien varresta pölykapseli ja se kävi tuohon Vanteeseen. Mitä helvettiä, vittu 5x5. Auto on omistettu noin 6 tuntia ja kaikki rokkaa. Paistinpannu, lukko, se on siinä. Ei vittu. Oi jumalauta vittu. Ei saata, on se kyllä vittu. Lämmitetään autoa, että tarkenee nukkuu tuossa ton yön. Vielä epäilen, mutta täällä Kuopiossa sitä ollaan.
veli. Kiitos. Ei muuta kuin hyvää päivää. Okei, samoin. Kiitoksia. Samoin myös. Kiitos.